Party hard. Jälleen on taas perjantai, ryyppypäivä totta kai. Sulle varmaan ryypyn antaa voi. Hullu, sehän on alaikäinen! Kaikki baarit kierretään, vain tuhdit juomat nieletään. Muiden piikkiin laskut laitetaan. Laitetaan, mistä taitetaan? Kirjat lentää, on hauskaa humalus. Ei oo meille juttu uus. Silloin oot sekasin, vaik sitä oot muutenkin. Eläimetkin vetää pilveä sekä me, eikös jee? Sekasin me aina ollaan ne selvinpäin, kai milloinkaan. Jos vastaan tulee jepareita, en siitä vedä kilareita, vaan mieluummin vedän pääni sekaisin. Jos joskus taukoa pidettäis, ihan vaan vettä vedettäis, silloin tuomioilta vältyttäis. Tuolta sanot kyllä vitsiläiksi, olihan 5/5 ikijuoppoa, ja me ollaan vaan. Jaa. Sieniäkin poltellaan. Mottomme on smoke weed every day. Pyöriö päässä, silmät kierros, katos vaan! On hauskaa humalus. Kännissä jo kello 6. Mitä tapahtuu? Ei hajua! Whatever. Tanssitaan! Viina meille on kuin vettä. Heppa hukkuu. Voi että. Hukassa jo todellisuus on meille, se on vaan arkea. En edes muista mun nimeäni. Arvaa, muistako mä omani? Homma tää nyt meidän järjen vie. Järjen vie. Kippis!